Voi sinä olla hieno pupu. Fly me to the moon and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Tuolla tulee toinenkin pupu. Moi. Olisiko sulla bensoja myydä mulle? Mä haluan bensoja. Ei kuule hyvä tyttö, älä sinä bensoja käytä kuule. Kuule niihin jää koukkuun, se on huume se benso. Haluatko sinä, että minä soitan mun balalaikalla sinulle pienen kappaleen? Minun nimi on Kullervo, minä olen Eestin poika. Ei kun minä haluan bensoja. Mä haluan nyt bensoja. Tiedätkö joku ketä myy bensoja? Ei, jos sinä haluat semmoisen olon kuule, että sinä olet pois ja sammut hyvin, niin viinaa kannattaa juoda. Ei mitään bensoja. Minäpä kerron sinulle, kun minä asuin Eestissä, niin minä olin apteekkari, minä olin farmaseutti siellä Eestissä, kun minä asuin siellä. Minä tiedän kaikki, mitä ne sisältää. Ja se ei ole kuule hyvä, kun niihin jää koukkuun. Kurati ei ole todellakaan hyvä. Se on parempi juoda viinaa, niin jos haluat sammuun. Minäkin aina sammun kotona ihan missä sattuu. Minä saatan sammua vessaan ja keittiöön ja monta kertaa keittiössä, kun minä olen laittanut ruokaa. Kun minä olen niin nälkäinen, kun minä juon vodkaa, niin palokuntakin on kuule käynyt pari kertaa minun oven takana. Ja ne sanoo minulle ne palomiehet kuratien näin, että sinä tiedät tämän leivän reissumies. Joo, kyllä mä tiedän, mutta mä haluan nyt bensoja. Niin palomiehet sanoo minulle, että pistä valmiiksi reissumiehet jääkaappiin seuraava kerta, niin ei tarvitse laittaa uunia päälle. Mutta haluatko sinä kuulla, kun minä soitan Fly Me to the Moon? Ei kun sä voit kyllä lentää, painua sinne kuuhun muutenkin. Minä lähden tästä etsiä bensoja jostain muualta. Minä en halua kuunnella sinun balalaikkaa. No jos sinä et kuule kurati tykkää balalaikas, niin miten se olisi vähän boomchi boomia tai chuku chuku? Lähtisitkö sinä minun mukaan? Minulla on viinaa kotona, se sammuttaa tosi hyvin. Ai vittu, minä lähden nyt eteenpäin. Kurati tyrä putsi.